No niin, tuli tuommoinen sitten hommattua. Täällä on näköjään vähän muokattukin tätä. Tänne on laitettu 1000 wattin moottori. Oli syttynyt tulleen koko akuusto täällä. En tiedä, kontrolleri on tuolla, kuin se on kärsinyt. Ja näköjään hitsattu tämä taittojuttu tuommoiseksi. Katsotaan, saadaanko tätä toimimaan ollenkaan. Ei ollut niin paha hintainen, että sai vielä uuden renkaankin mukaan. Mutta saa nähdä. Joo, aukasin tuon luukun ja siinä olisi kontrolleri. Kyllä se on vähän lämpöä saanut tuokin. Ja kaikki tämmöiset. Mistähän se on lähtenyt koko palo? Täällähän näyttää kyllä olevan tämmöisiä ihmeliitoksia tehty. Mutta eihän näistä ota kyllä selvä. Olisiko akku ollut sitten? Mikähän tämä on? Täällä on mennyt sulanut johot yhteen. Joo. Eiköhän me pureeta tämä kokonaan ja pistää vähän uutta maalia ja katsotaan, mä tilaan varmaan 48-volttisen akuun. Tämä oli semmonen valako systeemi. Mä en tiedä, mä vettiin sprayin tähän päälle. Mutta ei sitä kyllä tunnu tarttua mitään, että saa nähdä, miten tämän kanssa käy. Joo, mä mietin, että saisinko mä tämän tehtyä tästä vesivanerista. Tuli tuo uusi akku, 58 000 maija. En usko, että on sitten uusi kontrolleri. Tuo on 48 volttia. Tuo on 48 volttia. Joku sanoi, että saattaisi olla puolet vaikka hiekkaakin näistä batterista täällä. Katsotaan, miten se kestää. Temperatuuri syttyy vielä heti. Aika tyhjän tuntunut. Nyt jo pallaa vihreä valo. Annetaanpa sen laatu. Katsotaanpa, miten meillä käy kytkentöjen kanssa. Mä vaihtoin tämän johon moottorin, mitä se oli palannut. Sinne tulee keltainen ja punainen. Elikkä punainen oli musta moottorilta. Sitten menee siniseen. Toivotaan, että nämä nyt on oikein päin. Ja sitten nämä loput. Akku on latuissa. Tähän tulee vissiin akku. Ja me ei tarvita sitä lattaushommaa ollenkaan. Elikkä tällähän kyllä lukkee näissä indikaattori. Ja tämän, tuolla on punamusta johot, tämä ei toiminut, se on ohitettu tuohon. Eli täältä nämä tonkii, laittoi narun tuohon ja sen avulla uuden. Tämän aina löytyy jotain tuota kaapista tärkeää. No niin, nyt on lukko paikallaan. Se toimii. Sitten löysin tälle. Tämä on nyt sporttiasento. Vissiin tuossa kakkosessa. Sitten täällä oli katkaistu johto. Tuo vissiin jarrun
johtuu, mutta annetaan olla varalta siellä, jos joutuu tuon katkaisimen vaihtamaan. Jätäpä testaa.